Kato, ei ollut vääntöä! Joo! 60 supermoto kotari. Heti sammutin tossa lähtiessä, kun ei ollutkaan vääntöä niin paljon kuin isommissa V2 kotareissa. Tosi lyhyt ajoasento ja aika hyvä kapea penkki sopii. Tuntuu aika sopivalta. No on tää niin paljon herkempi kääntymä kuin nuo isot. Yks ylinterinen, tää on nyt tää bra. Jarrut tuntuu herkiltä ja tehokkaalta. Mitenkään tässä niinku aika takapainoinen ajoasento kuitenkin. Onko se ABS vai? On ABS, voi hyvä tavaton. Tässä on ABS:t! Varpaatkin just jäästi löttää maahan. Tässä pitäisi olla se sellainen avoin putki, niin kuuluis vaan bra. Peilit vatkaa aika hyvin. Kytkimellä pitää vähän avustaa liikkeelle lähdössä. Ei riitä ihan pohjakierroksin vääntö. Alusta on heti paljon pinta kovempi kuin noissa isoissa. Jotenkin tää potku kevyempi kuin noissa isommissa. Saa kääntää kaasua enemmän ja se ei, silti sieltä ei tuu tehoa. Niin kuin noissa isommissa tulee tehoa ihan sen verran, kun haluaa vaan kääntää kaasua. Et tässä tulee vähän koneen rajoitteet vastaan. Ja... mitä se tekee? Vähän suoraan ajomaan. Ei taisi olla, että tää ei ole niin vakaa kuin on isot, että vähän on hermostuneempaa tää ajo. Ei välttämättä ihan niin helpot kukkalla ajaa kuin kova. Mä tuntun, että varmasti potentiaali olisi kovempaa ajoa. Paljon enemmän. Ei mennyt vapaalle. Ei. Päästin kytkimen ja sitten se sammu ja meni vapaalle. No joo, aiemmin se on mennyt vapaalle, mutta nyt se ei mennyt. Sitten kun me päästiin, tai se tuntui siltä, että se olisi mennyt. Sitten me päästiin kytkimään, sitten se kyykähti ja sitten syttyi vapaan merkkivalo tänne. Ahaa. Ja nyt se on vapaalla. Joo. Että, niin kuin silleen. Ei jaksa edes polttaa kumia, niin laista. Johan tulee sivutuulta taas kerran. Toi tehopaino vaikuttaa myös kuljettajan paino. Nyt on aika helppo ymmärtää, minkä takia nää supermotot on niin suosittuja. Kevyt paino, helppo käsitellä ja kuitenkin vähän pidempi joudutus, niin pehmentää hyvin menoa. Joo, lentelee kiviä naamalla. Kato, toimii takajarrukin. Ei tää oo yhtään niin vakaa vetää tuolla epätasaisella. Hei, tää on paljon hermostuneempia, terävämpiä, kisasempia, nopeempi. Joo, vähän tää kun tällainen muljuineva vetää täällä. Oi.
No ei se ihan hirveästi liiku. No isommat liikkuu paljon enemmän ja kovempaa ja paremmin, mutta nyt en tainnut kertoa arvosanoja ja yhteenvetoa tästä pyörästä. No eikä siinä tarvitse paljon. Kaiken näkee siinä. Tähtävästi.